Meter, stroke numero 4 Moonlight Cloud. Lähtöauto liikkeelle, starttiin matkaa runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään hyvin liikkeelle, 3 Estelle Halm, 5 Arctic Passion johtavan rinnalle, 2 Yahoo Horse johtavan kantaan ja lähdön selkeä suosikki 6 Bosses Lidli saa paikana toisesta parista ulkoa. Ollaan ensimmäisessä kaarteessa. Siellä kärkipaikka on vaihtumassa, kun kärkeinen 5 Arctic Passion. 3 Estelle Halm on johtavana takana, sitten 6 Bosses Lili toista rataa ensimmäisenä, 71 vuosi Iijan takana toisena toista rataa pitkin ja avauspuolikas mennään aikaan 09,5. Kovaa vauhtia on pidetty Tamma tähdessä Toto 65 avauksessa avauspuolikkaalla, kolmannessa sisällä 2 Yahoo Hos, neljäntenä sisärataa 1 Sundsvig Sangria ja 8 Emily Frost päättää sisäradan letkan. 1300 metriä matkaa maaliin ja 5 Arctic Passion jatkaa kärkipaikalla. Suosikki 6 Bosses Lili on edennyt rinnalle, 3 Estelle Halm seuraa johtavaa, 71 vuosi toisessa ulkona, 2 Yahoo Hos kolmas sisällä ja etusuoraan tullaan. 1 Sundsvig Sangria tulee sisärataa neljäntenä, 8 Amelie Frost viimeisenä ja etusuoralla 1000 metrin väliajaksi saadaan 12.5. 15.5 toinen puolikas, mutta hyvä väliaika 1000 metrille, lähdetään viimeiselle kierrokselle ja 6 Bosses Lili vaan vaatii numerolta 5 Arctic Passion vauhtia, 3 Estelle Halm seuraa johtavaa, 71 vuosi on toisessa ulkona, kolmanteen ulos on nostanut 2 Yahoo Hos ja matkaa maaliin on tallikaarteista 800 metriä. Kärjessä jatkaa 5 Arctic Passion. Sen rinnalla puolestaan 6 Bosses Lili, 3 Estelle Halm johtavan takana, 71 vuosi toisessa ulkona ja 2 Yahoo Hos kolmas ulkona, 4 ulos nostanut 8 Amelie Frost ja kolmas puolikas kärki kaksikolle aikaan 15,0 ja 6 Bosses Lili on saamassa yliotetta numerosta 5 Arctic Passion, siirtyy kärkeen kun käynnistyy viimeiset 500 metriä, 6 Bosses Lili johtaja vain lisää vauhtia, 71 vuosi yrittää pysyä kyydissä, mutta hajurakoa on kymmenisen metriä. 3 Estelle Halm on luovunut myös kirikaistolle ja tulee hyvin kolmatta. Runsaat 200 metriä matkaa maaliin. Johtava rinnalta kärkeen viimeisessä kaarteessa ja 6. Bosses Lili jatkaa edelleen johtopaikalla. Johtaa selvästi, ulkoa tulee 3 Estelle Halm, välissä on 71 vuosi, mutta tämä kaksikko ei mahda mitään, kun Bosses Lili on tänään rautaa. Vetää maaliin saakka. On selkeä ykkönen Twix vuosi, 2 Estelle Halm, 3. 6 Bosses Lili. Viimeiset 500 metriä 12,5. Ja 10 minuuttia on tästä hetkestä viidennen lähdön toisen Toto 65 kohteen esittelyyn. 10 minuuttia till defilering loppa fem. Ja voittaja on selvillä Toto 65 avaukseen Tamma tähteen. Se on numero 6 Bosses Lili. Hienolla ajalla 13,0. Käynnistyy Toto 65 kierros. Tamma tähti on Bosses Lili, ei jäänyt epäselvää tämän lähdön parhaasta. Heti alusta asti pidettiin vauhtia. Mites Antti, teille lähti juoksu luonama? No joo, no lähtö ei ollut sillä lailla. Tää lähti vähän nihkeästi, en tiedä mitä se laiskotteli siinä, mutta siinä lähti kaveri kovaa ja sitten niin kuin ajauduttiin siihen kuoleman paikalle ja ajattelin sitten, no tää on meidän paikka ajaa, että
Mutta sitten annoin tämän mennä vaan sitä omaa vauhtia ja kyllä tämä meni helposti tuota kovaakin vauhtia ja en mä ollut sillä lailla huolestunut, mutta kyllä tämä on nyt näyttänyt siltä taas, että tämä on ihan hyvässä kunnossa. No on toden totta ja olisiko siinä alussakin sitten säästänyt voimia tuohon loppuun, missä rahat jaetaan viisana hevosena. No sanoit, että et varsinaisesti huolestuttanut missään vaiheessa, mutta ei ollut toivepaikkakaan tavallaansa toi kuoleman paikka, niin missä vaiheessa se kääntyi sitten siihen, että alkoi vähän makea vesi tilahtaa kielelle? No kyllä se tuossa, kun kuulin tuon viimeisen, tai eka kiekko ajettiin aika reipasta ja takasuoralla tämä alkoi hevonen itse menee vähän niin kuin jo alta pois ja päästiinkin siinä ajamatta sinne keulaan ja sitten kun päästiin keulaan, niin se tuossa loppusuoralla alkoi vähän niin kuin odottelee, että missä kaverit on, mutta kun sitten nyppäs noin korvat ja laput veti sille, niin sitten se vielä piti varmasti maaliin asti voittaa. No hevonen on tehnyt paljon hyviä esityksiä tällä kaudella, mutta oliko tässä jopa jotain niin kuin erityisen hyvää tämänpäiväisessä mielestäsi? No ei, se yllättäen ihan niin kuin normaali oli ja se on muutamissa lähdössä ollut aikaisemminkin hyvää, mutta ei ole ajot vaan luonannut eikä onnistunut, että nyt näyttäisi, että olisi hyvää vire päällä tässä, niin nyt katsellaan lähtöjä vaan. Näin se on tehtävä, onnittelut. Kiitos. Ja voittajaesittelyyn on saapumassa neljännen lähdön Toto 65 avauksen Tammatähden voittaja 6 Bosses Lili ohjaksissa valmentajan Antti Teivainen. Antti Teivainen Oy Nurmijärveltä omistaa ja Kalle Savo on kasvattaja. Voittoaika hieno 13,0. Lämpimät onnittelut. Ja siellä voittaja onnittelemassa toimittaja Matti Finskas. Ja näin voittoisalle kierrokselle sitten 6 Bosses Lili Antti Teivainen ja hoitaja on Evelina Teivainen. Hieno voittoaika 13,0, kauden 5. ja uran 20. voitto tälle hienolle Tammalle aikansa kriteerin voittajalle. Ja tästä hetkestä viidennen lähdön toisen Toto 65 kohteen esittelyyn on aikaa 5 minuuttia. Femminuutter till defilering lop 5. Tulojärjestys neljänteen lähtöön 6 Bosses Lili, 7 Twix Wasi, 3 Estelle Halm, 6 7 3 Shekshu 3 Ordingsfölden i mål lop 4.